Huomenta. Tai voi olla ilta, kun katsot tätä videota, koska ei voi tietää. Tämä on vaikka yö. Mutta siellä viime striimissä oli puhetta, että minulla on keino, miten kaupasta voi anastamalla viedä tavaraa kassan ohi ilman, että kassaneiti tajuaa, että se on anastettua. Sanottako heti, että ei ole mahdollista. Ei missään nimessä ole mahdollista. Kenenkään ei pidä sitä yrittää. Ja muistakaa, kamerat seuraa teitä aina. Vaikka teitä olisi 1000 ihmistä kaupasta, niin joka ihmistä seurataan tarkasti. Vartijat kävelee teidän perässä koko ajan. Tämä ei onnistu. Tämä, mitä minä kerron, on ainoastaan fiktiivistä, ja tätä ei saa koskaan yrittää eikä missään tilanteessa edes miettiä te kokeilevansa. Tämä on vain elokuvan käsikirjoittajia varten, jos haluatte tehdä rikossarjan, missä tehdään täydellinen anastus kaupasta, niin sitä varten kerron tämän nyt. Elikkä, ja kaikki saa olla mitä miltä on. Tämä on vaan minun ajatus. Miten tämmöinen käsikirjoitus voitaisiin elokuvaan tehdä. Elikkä, iso kauppa, pienessä ei toimisi. Iso kauppa, K-City Marketit, S-ryhmän isot S-Marketit. Totta kai hurja tyyppi voi mennä Alkoon ja kokeilla tätä samaa, mutta no, en tiedä. Mutta puhutaan nyt isosta kaupasta. Ruuhka-aika. Minä suorittaisin siinä elokuvassa ruuhka-aikaan. Menisin kärrin kanssa. Ihan normaalisti. Mitään ei tarvitse piilotella, mitään ei tarvitse hämyillä eikä olla hyllyjen välissä mitenkään ouvosti. Menet kärrin kanssa. Ja jotta jokainen nyt ymmärtää tämän idean, niin ei nyt osteta tai latjata kärrin kymmeniä tavaroita, mikä toki olisi mahdollista. Sinne voisi laittaa akkupurakonetta, muumimukki, sinne voisi latjata Björnborgin alushousuja, sinne voisi latjata maitoa, jauhelihaa, mitä vaan. Mutta sen pitää olla kiinteä hintainen. Ei käy hinta, jossa on samassa tuotteessa eri hinta. Semmoinen ei käy. Tehdään hyvin yksinkertaisesti. On perjantai-ilta. Ja me on vaikkapa Tepon kanssa. Teppo on tämä minun kuvitteellinen elokuvassa kaveri sinne. Tässä ei tarvita toista kaveria välttämättä, mutta tämä voi auttaa. Tepolla ei ole rahaa ja minulla on. Me halutaan pitää bileet, halutaan vetää sandelsia kaljaa. Muistakaa, tämä voisi elokuvassa olla vaikka 100 tuotetta siinä, mutta nyt tehdään 2 tuotteella, niin ymmärrätte idean, mitä minä tarkoitan. Minä menen kärrin kanssa, kävelen isossa kaupassa ruuhka-aikaan, paljon porukkaa. Muistakaa, kamerat kahtoo tätä koko ajan, ihan sama missä te kävelette. Eli tämä ei oikeasti toimittaa, vaan leikillä. Menette kalja-osastolle, latijat 2 sandals-laatikkoa siihen kärrin. Ja ei mitään. Ruuhka-aika. Kassoja on 10, 15, jopa 20 kappaletta isossa kaupassa. Tämä voisi toimia myös itsepalvelukassalla, mutta käytetään tällä kerralla ihan aitoa, elävää kassaneittiä. Niin mennään kassaneidin luo, jonotetaan, ja sitten on sinun vuoro. Sinun ei tarvitse latjata niitä kaljoja välttämättä siihen hiljukuhihnalle. Toki voit latjata, jos haluat. Ei siinä ole mitään eroa. Yksi laatikko menee, 2 laatikkoa. Oluen hinta on siinä 32 euroa. Yhteensä 65 euroa maksaa. Ei se mitään. Sulla on kortti, sulla on käteistä, ei ole mitään väliä. Maksat ostokset. Ja toivottelet oikein neidille oikein hyvät illanjatkot, päivänjatkot, ihan miten haluat. Vähän silleen kuitenkin, että teet kontaktia sille, että se huomaa sut. Voisi se muutenkin huomata kyllä. Tai kysyäiset jotakin erikoista tai muuta. Ei ole pakko kysyä. Ei tällä ehkä ole merkitystä, mutta aina varmuuden vuoksi voisi
niin kuin elokuvaa ajatellen, niin täydellinen rikos. No niin, ja kärrissä on tavarat. Sulla on ne kaljat siinä, työnnät ne läpi ja kävelet sinne poispäin, sinne jonnekin, pois sitä kassallota. No, siellä Teppo on janoissaan, ei ole rahaa. Anna Tepolle ne oluet, sano vie auttoon. No, sinä et lähekkä auttoon, sulla on se tyhjä kärri. Mä et sieltä toisesta päästä taas uudestaan kauppaan. Ja ei keittää kiinnosta, että sinä menet uudestaan kauppaan. No ehkä tämä vartija sinun seuraa edelleen, joka seurasi ekan kierroksella, en tiedä. Niin kävelet sinne kaljaosastolle uudestaan. Latiat ne kaksi kaljalaatikkoa siihen kyyttiin. Muista, porukka on täynnä, kauppa ei kettä kiinnosta, et sinä tee mitään outoa. Sinä vaan laitat olutta korriin. Ei siellä ole enää samat ihmiset, mitkä äsken oli. No, sitten menet sipsiosastolle. Otat sipsipussi sieltä. Tämä tuote voisi olla tietysti joku muukin. Mutta tällä kertaa se on sipsipussi. Muistat sen edellisen kassan, missä olit. Kävelet tälle kassalle. Jonotat ja tulee sinun vuoro. Ja sanot kassalle, no terve taas, että nostat sen sipsipussin siihen liukuhihnalle. Sanot, että minä äsken kävin, mutta unohdin tämän sipsipussin vielä, että tämä pitää vielä ostaa. Ja se luultavasti muistuttaa sut. Sulla on ne oluet siinä edelleen siinä kärrissä. Ja näytät vielä varmaan, tässä on tämä kuitti, että minä äsken kävin, että ostin nämä kaksi kaljaa, että muutama minuutti sitten. Että sori, että tämä vielä unohtunut. No, eihän se, mistä helkkarista se kassaneiti voisi missään ilive, tai millään ajatuksella miettiä, että ne ei ole ne samat kaljat, jotka sinä äsken ostit ja maksoit. Pitää olla melkoinen Sherlock Holmes kyllä se akka, että se pitäisi panna kassa seisassa soittaa jonnekin, hei, täällä on nyt varas, että tämä on ihan varmasti varastanut tämän. Niin ei se tee sitä. Ja takana on ruuhka-aika, muistakaa, 15-20 henkkoa seisoo takana. No se ottaa siitä sipsipussista sulta maksat ja toivottelet taas hyvät päivät jatkot ja paat sipsipussin kärriin ja työnnät läpi. Otit kaksi laatikkoa kaljaa ohi anastamalla. Kaikki näki, mitä ei ole epäilyttävää siinä, et ole piilottanut, et ole mitään tehnyt. Ja lähette polloon. Teillä on autossa neljä laatikkoa kaljaa. Tosi te olette kahdesta maksanut, mutta kyllä tässä elokuvallisessa fiktiivisessä tilanteessa voisin kuvitella, että tämä olisi onnistunut. Totta kai, jos olisit oikein röyhkeä, niin menisit vielä kolmannen kerran. Sanoisit, että joo, tulitikut vielä unohtuu. Mutta en, elokuvassa ei tehdä näin. Että se olisi liian hassu. Ja totta kai voisi mennä kolmannen kerran ja mennä eri kassalle. Tuskin se eri kassaneetikkö siellä ajattelee, että eipä näitä ole maksettu kuin muutama minuutti sitten. Tai menet itsepalvelukassalle. Itsepalvelukassan neiti aina siinä pyörii. Näytä, että minä maksoin just nämä äsken, että vedetään yksi sipsipussi. Pitää maksaa. Ei tuskin sekään mihinkään soittele. Muistakaa, tämä ei onnistu missään tilanteessa. Kaikki oli oikeassa sätissä sanoa, että mulla ei ole mitään keinoa siihen. En suosittele ikinä kenenkään oikeassa elämässä tätä testaamaan. Ei missään tilanteessa, varsinkaan alkossa, ettekä ostamassa kossupulloa. Mene pihalle ja tuu uudestaan kärrin kanssa ja laita toinen kossupullo ja ostatte kaljan vielä lisäksi. Ette saa kokeilla tämmöistä. Tosin pienemmissä kaupoissa totta kai riski kasvaa aina, mutta isossa ruuhkaisessa kaupassa, niin no, minä en oikeasti tätä suosittele. Ei tietysti kenttään suosittele koskaan mitään varastamaan, mutta tästä voitte miettiä, että ihan tälleen teoreettisesti niin kuin leikillä, että olisiko tämmöinen mahdollista. Saatte jättää kommentit ja toivon, että mahdollisimman paljon tullaan kommenttia, että tämä ei missään tilanteessa onnistu eikä kannata kenenkään yrittää. Lupasin paljastaa tämän keinon. Katsotaan, uskallanko paljastaa yhden toisen keinon sitten. Mulla on niin sanottu Infinity Money Glitchi vielä. Ja se toimii itsepalvelukassoilla. Mutta siihen vaaditaan pullokuitti, pullopalautuskuitti. Mutta niissä softassa on bugi.
Minä olen sen vahingossa löytänyt ja olen kokeillut sen kahdesti itse jälkeenpäin. En käytä sitä itse, mutta on kokeillut, sanon tälleen. Eli jos sinä vaikka pallatat euron eestä pulloja, niin sulla on eurorahaa. Niin niissä saatana S-Marketin itsepalvelukassossa on softavirhe. Yksi juttu kun teet siinä kassalla, niin sinä voit käyttää sitä saatanan kuittia vaikka 10 kertaa peräkkäin. Ja se vähentää koko ajan sun ruokaostoksia. Eli jos sinä ostat 10 tavaraa, niin käytä 9 kertaa sitä pullokuittia. Ja maksa se 5 euroa kortilla. Niin se kone huuttaa, kiitos käynnistä ja tervetuloa uudelleen. Joku sanoi, ei tämmöistä ole olemassa, mutta minä 100% Raamatun palepan käteen, että tämmöinen on. Se liittyy pullokuitin käyttöön ja siinä pitää yksi juttu tehdä välissä. Joka kerta, kun pullokuitin käytät, voitte vähän miettiä, mihin se voisi liittyä. Ei se turhaa ole se laatikko siinä, että puota kuitti tänne, mutta sun ei tarvitse sitä puottaa sinne. Se saat sen saatana sen koneen ymmärtämään, että se on jo puotettu sinne ja se käsittelee se uutena kuittina se seuraava. En kerro miten, koska tää ehkä mun pitää oikeasti ilmoittaa S-Marketille. No softavirhe siinä vehkessä on. Mutta tämmönen video oli. Hauska aina miettiä tämmösiä juttuja. Onhan kaikki maailmassa tapahtunut, on karattu vankiloista, jotka on ollut niin varmoja, että niistä ei kukaan pääse. Ja on ryöstetty tauluja ja on rahaa, on hakkeroitu tietokoneessa ja kaikki. Niin tämä oli vain yksi ajatus. Tätä ei kukaan luultavasti Suomessa koskaan tehnyt, mitä minä luin. Tässä sanoin, toivottavasti ei tule kokeilemankaan. Tämä oli vain kuvitteellinen tilanne elokuvan käsikirjoittajia varten. Semmoista. Eiku hyvät päivänjatkot ja moi moi.